Hello vaan kaikille katsojille! Hei, tervetuloa taas video Unboxeriin. Season 3, jakson 42, jotain semmoista about, en tiedä, mutta niin kuin siinähän se luki kyllä. Joo, mitäs teille kuuluu, kuulkaa? Hei, mä oon ollut kohta kuukauden lomilla tässä ja kasvatellut vähän partaa ja tehnyt vähän videospace-hommia tossa. Mutta ennen kaikkea mä oon tehnyt dress-video-hommia, mä oon leikkaillut tossa hikihatussa meidän uutta videokop-jaksoa 3, Bring Me the Blood of the Werewolf. Ja niille, jotka eivät tiedä, mistä Trash-videossa on kyse, niin käykääpä heti etsimään YouTubesta tai Facebookissa Trash Video Finland. Ja sieltä katselemaan sitten näitä meidän tekemiä hyviä, koko perheen lyhyt elokuvia siellä on kaiken näköistä. Mutta joo, se on pitänyt mut aika kiireellisenä tossa, ja tietysti olen kyllä niinku kaappaillut videoja ja katsonut paljon hyviä leffoja nyt, kun toi telkkarikin on tullut. Se on tuolla perällä, mutta tuli just mieleen, että tarvii varmaan esitellä sitten päivitettyä kotiteatterisysteemiä tässä jossain videossa. Mutta sitten mä oon valmistautunut myös tuohon tulevaan live-lähetykseen, mikä on siis tätä kuvattaessa niin yli huomenna, eli lauantaina. Ja sit kun te näette siis niin kuin ensi viikon lauantaina tämän videon, niin se on jo ollut viikko sitten se live-lähetys. Ja aiheena siinä oli italialainen skifi. Ja toivottavasti se on välttynyt YouTube-katkoilta ja sen semmoisilta, mutta ei siitä enempää. Tulkaa. No vittua, mä sitä selitän tässä. Se on mennyt aika. Vaikea aina muistaa tässä, koska mä en tee näitä sillä lailla livenä eetteriin, mutta joo. Hei, mitä helvettiä, hei, kuulkaa, en mä nyt jaksa enää lässyttää mitään paskaa, vaan mennäänpä nyt itse asiaan. Tässä on mun turmaa valiolaatikko, ja se on, tämän jälkeen on siis vielä 18 laatikkoa unboxaamatta. Joo, että kyllä tässä vielä matskua riittää. Mutta mail callissa mulla oli yksi leffa, mikä meni suoraan tonne supersäkki-osastolle. Mutta sitten mulla oli toinen leffa tässä, mikä tuli samasta osoitteesta, eli BMX-jengi. No tässähän on Nicole Kidman, ja tää on vuodelta 1983 australialainen elokuva, jonka on ohjannut kuka muukaan kuin Brian Trenchard Smith. Australialainen ohjaaja, joka parhaiten lienee tunnettu tuosta elokuvasta Turkish Shoot. Joo, mutta Brian Trenchard Smith on tehnyt kyllä paljon leffoja Australiassa. Muun muassa Man from Hong Kong ja mitäs kaikkea. Mulla on aika monta niitä on. Joskus mä voisin sitten ensi vuoden puolella tehdä jonkun oikein kunnon spesiaalin Brian Trenchard Smithin tuotannosta. Nämähän on hauskaa otsploitaatio. Ja jos joillekin on tuntematon sana otsploitaatio, niin se tarkoittaa siis australialaista tämmöistä exploitaatioelokuvaa. Mä en kyllä tästä BMX-kidsistä, BMX-jengi, oliko tää BMX-kids vai mikä tää oli? BMX-bandits, joo. Tää on vähän niinku Mad Max, mutta niinku ilmeisesti BMX-pyörillä ja lapsilla varustettu. Ja Nicole Kidman on tässä varmasti, tää taitaa olla ensimmäisiä Nicole Kidmanin rooleja, että mitähän se tässä olisi, varmasti joku 15-vuotias tai 16 tai jotain semmoista, mutta joo, ilmeisesti joku lastenfilmi, tässä on ikärajassa sallittu, ja mutta joo. En tiedä, mutta niin kuin lähinnä ohjaajan takia, ja olen tämän nimen joskus kyllä kuullut, mutta siis en ole nähnyt kyllä koko leffaa, mutta niin kuin siinä se on BMX-jengi, ja sitä ei aikaisemmin tuosta hyllystä löyty. Jos mietitte mitä juon, niin se on kahvi. Eikä mitään terästettyä kahvia, ihan tavallista loma-arkikahvi. Avataas laatikkoa sitten, joo, sitten mennään asiaan. Tässä on taas tämmönen Showtime pohjan laatikko, Los Angeles laittomat, ok, Frank Doki on hyvä poliisi, kova nyrkkinen, mutta oikeudenmukainen, tällä kertaa se ei vain riitä, ohjaus Robert M. Sterner ja George P. Parr näyttelee tässä sitten pääosaa, vuodelta 1987, ja sitten tässä on tämmöinen valtion elokuvatarkastaman 16 tarra, eli siis niin kuin tämä kasetti on siis painettu ennen vuotta 1988, tai kansipaperi, koska toi tarra ei ole kiinteästi painettu tähän satanan kansikorttiin sitten, mutta joo, tää on ilmeisesti joku
Mafia-elokuva 1940-luvun Hollywood on showmaailman tähtien kimaltavaa leikkikenttä, mutta se on myös järjestäytyneen rikollisuuden, prostituution ja kaikille levinneen korruption armoton kaupunki. No niin, eli perus, olisiko tää tämmönen moderni film noir-filmi sitten? Joo, en tiedä. Viipinää viidakossa Danny oli matkalla paratiisiin, mutta matka sinne oli pidempi kuin hän luulikaan. Nonni, Westron Video International, te olette varmaan, ne jotka on tätä ohjelmaa pidemminkin seurannut, niin varmaan tunnistaa sanan Westron Video International. Mutta joo, kuten näette, niin tässä Showtime-kuorissa on Westron Video International, ja siellähän on tämmöinen Westron-tyylinen tarra siellä sitten, ja näin. Onkohan siinä käynyt niin, että nämä on jotenkin Showtime on sitten ostanut tämän Westron Videon stokin, koska siis ne aidot Westron Videot, nehän on mustia kansia, mitä mulla viime jaksossa justiin oli toi Company of Wolves, niin sehän oli Westronia. Niin, onkohan ne jotenkin siirtynyt tämän Showtimein omistukseen vai onko ne alun perin ollut Showtimea tai jotain, mä en tiedä. Jos joku tietää Westron Videon koukeroista, niin kertokaa, kuulkaa kommenteissa ihmeessä. Meikäläistä kiinnostaa. Danillä on vain kemiankoon jäljellä ja sitten odottaa loma Länsi-Intiassa suloisen Lorin kanssa, mutta aina ei niin käy kuin haaveillaan. Danny myöhästyy lentokoneesta ja sen jälkeen onkin kaikki yhtä tuskaa. Danny joutuu autoajelulla sekopäisten rastafarien kanssa, joutuu vankilaan karkaa kaappaa veneen ja lentokoneen, yrittää selvitä hengissä hirmumyrskystä laivassa, joka vuotaa kuin seula. Mutta viimein hän saavuttaa Lorin. Lopultakin he ovat yhdessä, mutta miten? No, joo, en mä nyt kyllä niinku riemusta välttämättä kilju niinku sillain ui, kun mä luen tämän ja katselen tätä, mutta niinku kyl, Westron Video on aina Westron Video International. Sitten joo. Sitten meillä on joku tämmönen kuuma pako. Heidän olisi pitänyt varmistaa, että Jack on kuollut. Ärlii ei ollutkaan Ärlii Ermey tuossa kannessa heti, mutta niinku Fever, vuodelta 87 jälleen kerran. Jack Wells on poliisi, jonka käsiin joutuu paljon rahaa, syndikaatin rahaa. Jack päättää pimittää rahat ja aloittaa uuden elämän nuoren vaimonsa Lienin kanssa, mutta tullessaan kotiin hän löytää vaimonsa vieran miehen sydistä. Syntyy raivoisa kamppailu, jonka seurauksena Lien ja tämän rakastaja heittävät Jackin veden täyttämään onkaloon, ja he pakenevat. Jack jää kuitenkin henkiin, mutta hän lähtee ajamaan takaa karkulaisia. Mutta samanaikaisesti lähettää syndikaatti tappajansa Jackin perään. No joo. Semmonen juttu. Onko tää niinku komedia vai toimintajännitys? Näyttää aika kasuaalilta tää kansi tässä, mutta niinku mikä vittu mä oon sitä niinku määrittelemään sitten, koska niinku mä vaan näitä unboxaan enkä oo tehnyt näitä, enkä ois nähnyt näitä filmejä, vaan mä oon vaan keskittynyt paskan puhumiseen. Sätänä. Sitten, oi, Michael Dudikoff. Joo, siinä on mies minun makuuni, eli Michael Dudikoff, parhaiten tunnettuna elokuvista Amerikan Ninja 123. Ja plus, oliko se oli nelosessa osittain, mutta joo. Joo. Piti oikein miettiä, mikä se niistä oli, mutta no joo. Mutta Alistair MacLeanin Kuoleman joki ja kannon tuotantoa, eli siis Kolan Globus-tuotantoa, ja olikos tää, kenenkäs tää, tää ei ole mikään tunnetun ohjaaja, ei toi ainakaan mulle sano yhtään mitään. Mutta, tää mulla varmaan aikaisemmin oli, mä oon jossain videossa sen esitellyt, ainakin myyntikasetti multa löytyy, mä en oo ihan varma, ei tota vuokraversio ei löydy, mutta jo, siis en ole kattonut, mutta siis esimerkiksi Blu-raynähän sitä saa 88 Filmsin julkaisuna niin Englannista. Tämä nyt ei ainakaan mun mielestä ole mikään kovin maineikas Canon tuotanto. Mä veikkaan, että tämä menee sarjaan ihan ok. En tiedä, onko tämä niinku mitenkään leikattu tai mitään. Tuskin tämä mikään älytön väkivaltapommikaan on, että siis varmaan just tämmöinen ihan hyvä videovuokrauselokuva. Joo, mutta niin kuin, kyllä tämä varmasti pitää jossain vaiheessa katsoa, koska kaikki Kolan Globus-tuotannot on pakko katsottava. Ja hei, sitten täältä tulee taas Westron Video International ja komediaa taas. Crazy kesäleiri. No niin, tässä on hauskan näköinen kansi. Mä tykkään näistä 80-luvun kansista. Olen varmaan aikaisemminkin sanonut, mutta tämmöinen, mikä on piirretty ja siellä on paljon yksityiskohtia. Nämä on tämmöisiä ajattomia. Nämä on aina viihdyttäviä. Kun kuudit yrittävät hukuttautua, johtuu... Tämä on ihan rypyssä tässä.
Kaikki kundit yrittävät hukuttautua jo johtuen hengenpelastajatyttöjen uskomattomista kellukkeista. No niin, me too, olipa kyllä niin kuin loukkaavasti kirjoitettu kansiteksti. Joo, mutta siis tää on tämmönen party camp, komedia vuodelta 87. Älä kerro mutsille tai fatsille. Terve, joo. Tää on tämmönen hauska niin kuin kirjeen muoto on kirjoitettu takakansiteksti. Tarviipa lukea teille. Moi! Tää on yksi täyskreisi kesäleiri. Kaverit ovat kajahtaneita ja koko johtoporras tukevasti tärähtänyt. Tekemistä riittää, joskin uinti on ylivoimaisesti suosituin laji. Kaikki kundit yrittävät epätoivoisesti hukuttautua johtoen hengenpelastajatyttöjen uskomattomista kellukkeista. Puhumattakaan sairaanhoitajattaren seksikkäistä ensiapulaulukusta. Mutta vasta valojen sammuttua alkaa varsinainen kuhina. Olen oppinut asioita, joista en ole koulussa kuullut puhuttavankaan. Kerron sitten 3 pistettä. Terveisin Jerry. PS, älä kerro mun mutsille ja fatsille. Ai, siinä on kannen tekijällä kyllä välähtänyt kyllä. Että mahtavaa. Täytyykin pistää erikseen nämä Westron-videot, koska meikä on Westron-videofani, niin pitää ne pistää samaan reittiin. Cookie, gangsterin tytär. Ei ole siis gangsterin heila, vaan gangsterin tytär. Mitäs muuta? Voisiko olla vaikka gangsterin homorakastaja tai joku gangsterin orja tai joku semmonen. Niin kyllähän tästä gangsterin joku suhde gangsteriin, niin aina sitä vaikka kuinka monta filmiä. No okei, no ei nyt vaikka kuinka monta, mutta toi nyt tuli mieleen. Siinä on Peter Falk, eli Columbo näköjään olevan toi gangsteri, kingi tai joku semmonen, ja mä en muikkelia tiedä kuka se on, ja tää oikea nimi on joo Cookie, ja vuosi on 89, kun tää on tehty, ja ikäraja 12 vuotta. Tää on tää satana Lorimaala, tää aina tietää sitä, että tää on joku tympeän tylsä TV-tuotanto. Voi olla. Joo. En mä tiedä sen enempää Cookiesta. Mutta entäs tää? Tästä on niin miljoona traileria noissa, kun mä oon kaapannut noita leffoja. Tätä on mainostu ihan perkeleesti. Sido minut, ota minut. Eli Atame by Pedro Almodovar. Eli espanjalainen filmi. Pääosissa Victoria Abrilla. Tietysti toi Antonio Banderas sitten. Ennen kuin Antonio Banderas siirtyi USAan kuvaamaan leffoja, hän teki Pedro Almodovarin kanssa useammankin elokuvan. Mä en ole kyllä todellakaan mikä Pedro Almodovar entusiasti tai fani. Mä en niistä filmeistä. Mä en muista, onko mä yhtäkään nähnyt. Voi olla, että on, voi olla, että en. Mutta niin kuin, en tästäkään kyllä muista, onko tätä nähnyt. Mutta se, mikä pisti merkille tästä, kun mä pistin tuonne Videospacein, niin kato, kun mä lisäsin ne toiminnon, että se näyttää niin kuin noi ikärajat tuolta tuo IMDb:stä, niin tää oli peräti NC-17 USA:ssa tää leffa. Eli se tarkoittaa, että tässä on R-ratedia rohkeampia seksikohtauksia, koska väkivaltaa tässä nyt tuskin on. Suomessa tämmönen seksikohtaukset menee K-16 niin kauan, kunhan niissä ei näy jäykistynyttä kikkeliä taikka lähikuvaa, kun esineitä tai asioita menee pimppiin, niin silloin pääsee vielä K-16. Mutta ne Suomessa ei ole ikinä sen pidemmälle ajateltu sitä, että onko joku tosi kinkiä, vaan niin kuin aina mietitty vaan, että onko lähikuvia, niin sitten menee K-18. Tai ainakin niin kuin siis sanotaan 90-luvun alusta lähtien, että kyllähän silloin kun 80-luvulla varmaan, no ainakin 70-60-luvulla ainakin joutui kieltoon vielä, että jos elokuva on sillain yleisilmeltään tuhma, vaikkei siinä olisi kovaa pornoa olisikaan, mutta niin kuin sitten se vähän niin kuin järkeistytään, että K-16 menee kaikki muu paitsi hardcore. Ja niitäkin poikkeuksia on ollut, muun muassa Aistien valtakunta on päässyt K-16 läpitte, vaikka se sisältää lähikuvia elimistä, mutta poikkeuksia on muutamia. Se siitä, pornon historia Suomen sensuurielimissä, oli tämmöinen lyhyt tutkielma tässä, esitelmä. Mennään eteenpäin. Rakkautta New Yorkissa. Boring. En sanonut uijui. Gianni Bojacki on ohjannut tämän elokuvan, jossa näyttää Christopher Plummer ja Jennifer O'Neill. No, komedia, valmistus vuosi 1988. I Love New York on, NY on tämän nimi.
Nicole Yates on kaunein tyttö, jonka Mario on koskaan nähnyt, ja Nicole on kaikkein vaikeimmin vallotettava tyttö, jonka Mario on koskaan tavannut. Sitä paitsi Nicolein isän on vaikea päättää, vihaako hän enemmän valokuvaajia vai italialaisia. Ja Mario on kumpaakin. Mario kohtaa Nicolen juuri, kun hänen elämänsä alkoi olla kohdallaan. Tyttöjä joka sormelle ja loistava tulevaisuusvalokuvaaja. Mutta Mario on päättänyt saada Nicolein, vaikka sinä henki menisi. Ja melkein se meneekin. No joo, semmonen. En tiedä. Ei sitä se enempää. Rakkautta ja roviolla. Eli siis ensin oli rakkautta New Yorkissa ja tässä on rakkautta roviolla. Riettaan oloinen crazy komedia. No niin, siinähän oli hyvä mainoslause. Dino De Laurentiis tuotantoa. Love at Stake vuodelta 88. Crazy komedia on tää luokka. Okei, Salemin puritaaniyhteisön umpikirjatuomari ja himmeääälyinen pormestari käyttävät maanhankintaan saamansa pankkilaman siveysvöiden markkinointiin huonolla menestyksellä. Joo, eli joku noita, tää sijoittuu oikeesti noita vainoihin ja on tämmönen varmaan huonon maun komedia. Mielenkiintoinen lähtökohta, kyllä. Joo, joo. Ei, en kyllä ole kuullutkaan tämmöistä leffasta. Mitä? Yeah, American Boyfriends. No niin, siinä on tommonen punainen Cadillac. Vai mikä, mä en tiedä, automerkeistä hevon vittua. Mitä siellä lukee? Eldorado. No, on siinä maalattu hieno kansi, ja sitten 1965 oli Dylanin ja Rolling Stonesin vuosi. Sandy oli 17-vuotias kaunotar, joka unelmoi Kalifornian hiekkarannoista. Ja auringon ruskeiksi paahtamista lihaksikkaista surffaajapojista. Elikäs varmaankin tämmöinen 60-luvulle sijoittuva teinikomedia tai jotain semmoista. Nämä on aina näitä amerikkalaisen nostalgiaa näihin menneisiin aikoihin, silloin kun vittu bensa oli halpaa ja pääsi niinku kaasutteleen ökyautoilla, tommosilla saatana kadillakeilla, pääsi oikein kunnolla tupruttelemaan bensa. Joo, ja Amerikka oli silloin niinku maailman valtias. Siihen ne aina haikailee jo 80-luvulla. Tässä oli tämmönen pieni poliittinen annos tähän väliin. Kun mennään nyt seuraavaan, eli nyt vaihtuu levittäjä sitten. Nämähän oli kaikki tähän asti oli Showtimea, mutta nyt siirrytään Egmont-filmiin, Kärpästen herra. Eli tämähän on se kirja, mä en ole ikinä lukenut sitä, mutta kuului se tarina. Eli joku jätkäporukka, mikä haaksi rikkoutuu tai jotain omalle saarelle ja sitten ne luo omanlaisensa yhteiskunnan sinne ja sitten tämä yksi niistä jätkistä sitten keksii, että siellä on jotain hirviöitä ja näin niin kuin pitää semmoista pelonsekaista valtaa yllä. Näin mä oon ymmärtänyt. En ole kyllä filmiäkään varmaan nähnyt, mutta kuitenkin. No tässähän se lukee. Maailman kuulu romaani nyt jännittävänä elokuvana. Ja sitten tässä on näin Egmont-tyyli hyvä tietää -boksi. Nämä aina kannattaa katsoa, jos niin kuin kiinnostaa elokuvien nippelitieto. Se on nimittäin hyvä tietää. Joo. Ei ehkä minun kuppiteitä. No mutta hei, tässä on Oliver Stone-elokuva. Oliver Stoneista minä pidän. The Doors. Pääosissa toi Val Kilmer näyttelee Jim Morrisonia. Ihan hyvä leffa. Tää löytyy mulla Blu-raynakin hyllystä. Ihan hyvä. Mä en ole mikään Doors-fani, mutta ehdottomasti olen Oliver Stone-fani. Ja vaikkei tää nyt mielestäni ole Stonen parhaimpia leffoja, niin kuitenkin niin kun, ihan katsottava. Oikein hyvä ja hienosti kuvattu ja hyvin näytelty ja kaikkea siltä väliltä. Nyt en yhtäkkiä muista kauhean hyvin, mitä tässä tapahtui, mutta siis sen mä muistan, että tää on hyvä leffa. Joo. Sitten mulla on tässä. Nyt tulee mielenkiintoinen. Ui, Dan Aykroyd ja Gene Hackman. Kelmien kauhut, elikkä toi Loose Cannons. En ole ikinä nähnyt, mutta siis tää on ollut pitkään siis semmonen, minkä mä haluan nähdä, koska niin kun mä kuulin tuota Helsingin kaverilta, että tää kannattaa katsoa, että siis siinä on niin kun kovaa tämmöistä R-toimintaa, että veripanokset paukkuu ja tällä. Ja mikäs sen parempaa voisi ollakin kuin Gene Hackman ja sitten Dan Aykroyd pelleilemässä. Eli siis toimintakomedialla mennään. Gene Hackman on varmaan se normaalijärkinen poliisi ja sitten Dan Aykroyd on tämmönen hyvin eksentrinen sekoilijakyttä. Että niin kuin tätä kyllä odotan mielenkiinnolla, että pääsen katsomaan tämän jossain vaiheessa kyllä.
Hei, pistäkää hei kommentti. Monet on varmasti teistä nähnyt. Kelmien kauhot, loose cannons. Pistäkää mulle jotain esimakua, että niin kuin, kommentteihin heti, että kannattaako tämä kelmien kauhot katsella. Koska mä oon siinä uskossa, että kyllä kannattaa. Sitten mulla on joku tämmönen pitkä leffa, Koko koulun mätämuna, Jack Culligan, eli Kremlinsistä. Itestä pari jaksoa sisällä mä oon Jack Culliganista aiemminkin puhunut jotain. Eli siis Kremlinsistä ja Vaxworkista parhaiten tunnettu näyttelijä. Ja tässä mä huomioin, tää pisti mulle silmään, tää oli jumalauta, tämän pituus on 3 tuntia, 5 minuuttia. Eli siis tää on ilmeisesti joku minisarja tai jotain, TV-elokuva tai jotain, mutta niinku... Joo, ja vitun tylsä kansi, niin kuin ihan vitun tylsä. Siis, mitä tässä niin kuin yritetään edes sanoa? Siinä on tommonen joku luennoitsija, mikä on kävelemässä pois liitutaulun edestä, ja sitten joku tommonen akateeminen nörtti kattelee. Niin kuin, siis, miksi ne on päätynyt just tämmöiseen niin kuin kansiratkaisuun? Niin kuin, en tiedä. En. Ja miksi toi karttakeppi on tollaan? Siis se on tosta niinku... pöydältä jotenkin ylöspäin. Onko se niinku tuossa rinnassa kiinni? Jos se kerta on, niin silloin se on täysin väärin niinku toi niinku nää niinku mittasuhteet siinä. Tää on niinku täysin mysteeri kyllä mulle tää. Mitä helvettiä on liikkunut kannentekijän päässä? Katso, tirsku, naura ja hohottele. Älä ota opiksesi, mikäli olet koululainen. Ja sitten nämä takakannenkin kuvat, niin näyttääpä tosi ratkiriemukkaalta. Siinä on niin kuin pari naaman kuvaa on tässä. Ei näin Egmont-filmin kaverit, ei näin. Tällä te ette markkinoi kyllä niin kuin yhtään mitään filmi. Ja vielä 3 tuntia pituus, niin kuin oi saatana. Sitten, joo. Tässä on taas tätä tyypillistä Egmont-filmiryönää. Hello again. Corbin Berseen, jotain näyttelijöitä, Shelley Long, ja on niin pitkästynyt jo pelkästään tästä kansikuvasta, ja Egmont-filmi, ne on niinku tylsimpiä julkaisijoita, on niinku Egmont, anteeksi, tylsimpiä julkaisuja mun mielestä on niinku just nämä vitu Egmont-filmin nämä tämmöiset pinkkikantiset. Siellä on hyvin vähän niinku mun mielestä niinku mitään järkeviä julkaisuja, mun mielestä niinku mitään harvinaisia edes tai niinku katseltavia filmejä. Että niin nämä on niinku just tätä 90-luvun alun videovuokraama ryönää pahimmillaan. On sitä pahempaakin, mutta niinku kuitenkin. Nämä on semmoista, mistä mä en nyt oikeastaan, mä en jaksa puhua. Ja tätä on vielä tässä lisää tulossa, joten niin kuin mä nyt oikeasti oikaisen vähän. Joku vittu, joku tämmönen kundimekossa kaksi parhaassa. Niin kuin tää sama idea on käyty niin monta kertaa, että mies pukeutuu naiseksi ja se on sitten niin kuin jotenkin automaattisesti hauskaa. Ketäs tässä näyttelee? David Holiday, T.K. Carter, David Clennon. Ketä nää? Mitä? Tony Scott. Executive producer on Tony Scott. Okei. Okay. Siinä on sentään nimi, jonka mä tunnistan. Ja hyvä onkin. Tän on ohjannut joku Gabriel Beaumont. Who the fuck is that? En tiedä. Kaksi kundia mekossa. Kundi mekossa, kaksi parhaassa. Brian ja Reggie unohtivat suuresta läppimurrosta. Brian on nuori lahjakas rocklaulaja ja Reggie hänen liukasliikkeinen kaverinsa ja managerinsa. Viimeiset lantit on pantu likoon oman rockvideon tuottamiseksi. Rockkilpailu, jotain, bla bla bla. Reggie haluaa mukaan, ehdottomasti, onhan menestys suureksi osaksi hänen ansiota. Niinpä ei auta muu kuin ryhtyä tyttöystäväksi. Nonni, se on hauskaa se. Jep, joo, semmonen juttu. Oh man, rakkautta ja murhia, et voi saada yhtä ilman toista. Hoho, ja taas niinku kansi on niinku niin vitun mielenkiintoinen, siinä on korkokengissä oleva nainen ja joku tallottu ruusu ja savuava pistooli on siinä niinku. Taas Egmontin henkilöt on kyllä niin kuin loihtunut semmoisen taideteoksen kyllä, niin kuin, että mikä taatusti herättää kaikkien huomion videovuokraamon satojen valikoimien keskeltä. Totuus on paljastettava ennen kuin on liian myöhäistä, bla bla bla, saksittua.
Rakkautta ja murhia yhdistää räläkkään huumorin selkäpiitä karmilla tapahtumat ja murhamysteeri. Vittu, nää, just niin kuin oikein murhamysteeri on kans semmonen elokuvalaji, niin kuin, mistä siis se ei niin kuin kiinnosta mua yhtään. Mä en niin kuin kiinnosta ihan oikeesti niin kuin, vittu. No ei kyllä, ei tosiaan kauheasti. Ja siis niinku sen takia justiin esimerkiksi italialaiset, nämä giallo-elokuvat ei ole ikinä ollut kauhean tota noin, niin vedonnut kauhean hyvin muuhun. Vaikka mä tiedän, moni tykkää giallosta ihan vitusti. Kaikki niinku palvoo Dario Argenton tuotantoja. Ne, niinku vittu, onhan ne visuaalisti hienoja kyllä, mutta niinku monesti se on sellainen murhamysteeri. Ja niinku vitun dorka ja vitun ihan tyhmää paskaa. Ja no, mua rupeaa vaan väsyttää. Niinku. Ei mua vittu kiinnosta. Ennemmin zombiet ja demonit ja semmoitteet, mutta niinku justiin tuommoinen, kukahan sen mahtoi tehdä, kuka mahtoi murhata sen pianonsoittajan tai jonkun, niin. Ja miksi? Joo, no se, voi jumalauta, hirveä katastrofi. Pari vielä jaksaa. Cocktail, no niin, siinähän Tom Cruise klassikko, ja tän on ohjannut Roger Donaldson, joka on muun muassa ohjannut Täydellinen sotilaselokuvan. Joo, tota, tää on ihan hyvä leffa, eli tämä perus tämmönen niin kuin Rags to Riches -tarina, että Tom Cruise rupeaa baarimikoksi ja sitten tekee kaikkea ja saa tietysti tyttöystävän siinä ja sitten kaikkea tuommoista perusklisettä tapahtuu. Mutta niin kuin tämä on hyvin tehty ja tätä on niin kuin sanoisin, että niin kuin, kyllä niin kuin alansa kyllä erittäin pätevä edustaja kyllä. Jos ette ole nähnyt, niin kannattaa varmaan katsoa. Varsinkin tällä, jos niin kuin, kuten mulle niin kuin kasarielokuva tuppoo, niin tämä on hyvä leffa. Ja mulla ei taida ollakaan tätä missään muussa formaatissa, kun tässä nyt tuli sitten VHS, kyllä. Mutta niin kuin tuskin tämä elokuva tarvitsee sen kummempaa esittelyä tässä, että niin kuin suosittelen katsomaan, jos tosiaan niin kuin kasarimusa ja tämmöinen estetiikka viehättää niin kuin meikäläistä. Sitten hei, tämä on ollut, tämä on varmaan kolmas Pentagram pahan syleily, mikä mä löydän näistä laatikoista. Niin, tämä on käsitelty aikaisemmin. Tusina trilleriä kamaa tämmöstä, joten niin kun, vittu, en mä tiedä, vittu, siihen menee. Oi! Noniin, supersäkissä minulla on suuri ilo ja kunnia ensimmäistä kertaa esitellä teille Cinehollywoodin julkaisu. Tämä on mun ensimmäinen Cinehollywoodi, mitä mun kaikissa näistä hyllyistä on. Ja se johtuu täysin siitä, että tämä Cinehollywoodin julkaisut on äärimmäisen harvinaisia kyllä. Niin kuin aina, jos löydätte jostain kasetin, jossa lukee Cinehollywood, niin vittu ottakaa, älkää epäröikö. Huolimatta mitä se maksaa, ottakaa talte. Koska niin kun, siis noita, nämä on niin kun todella harvinaista herkkua. Ja siis tämä on just sama tilanne, tämä on Walters video, niin se on toi, mikä on keskellä ruutua, niin mulla on toinen, on Svenska Waltersi, on toi hopeakantinen Dr. Minx, eli puhutaan niin kun siis videoaikojen niin kuin ihan ensimmäisistä tiedätkö, niin kuin julkaisijoista, mitä on Suomessa tuonut filmejä. Ja siis niin kuin, nämä on kyllä niin kuin haluttua kamaa. Ja siis sen lisäksi, siis näissä on julkaistu vielä tosi hyviä leffoja, kyllä. Ja siis niin kuin semmosia leffoja, mitä ei ole niin kuin välttämättä niin kuin muutenkaan ei ole mitenkään kauhean yleisiä. Esimerkiksi tämä Zebra Force. Mulla oli aikaisemmin toi Nikke Sound Cityn julkaisu oli tästä Zebra Forcesta, johonkin mä sen vaihdoin, mä en muista mihinkä, tästä on helvetin monta vuotta aikaa. Mut anyway, mahtavaa, että vihdoinkin olen saanut tämän takaisin. Tässä kuulemma oli värikopiokansi, mutta on varsin laadukas värikopiokansi tässä. Ja väri, ja kuten Svenska Waltersilla, tässä lukee sama, väri ja soumeksi. Joo, ne ei oo ihan osannut vielä suomen kieltä niin hyvin. Onko tässä tekstissä mitään virheitä? Komentojoukkue, joka on palvellut Vietnamissa, palaa kotiin. He kokoavat komentojoukkueen uudelleen hankkiakseen suuret rahat. Rahat, jotka he rosvoivat alamaailmasta. Heidän taisteluvalmiudellaan menee eteneminen pelottavalla tarkkuudella. Heidän taisteluvalmiudellaan menee eteneminen pelottavalla tarkkuudella.
Vähän erikoinen lause. Se on varmaan joku, siis ei suomalainen sanoisi tollaan, se on joku ruotsalainen keksimä lause. Menee eteneminen pelottavalla tarkkuudella. Taisteluvalmiudella. En tiedä. No anyways, mahtava kasetti ja betanauha ja Terolta tietysti tullut, se aina jättää ystävällisesti tämmöisen hienon lapun tähän. Ok, hyvä kuva, kuntotarkastettu Sanyön nauhurilla 18.4.2018. Eli varmaankin sen verran on aikaa, kun tää on niin kuin maannut tuolla supersäkki-osastolla sitten ja nyt se on kaivettu sitten päivänvaloon. Ai ai, Cinehollywood, aivan mahtavaa, kyllä. Ja tota noin niin, mullahan on tässä, tota, mä kaivoin tuolta esiin. Tästä ei kauhean kauaa, kun mä kattelin tän Zebraforcen Codered DVD:ltä. Ihan ok, seiskari toiminta filmi kyllä, tota, ei nyt välttämättä mikään semmonen ihan älytön klassikko. Mutta alkukohtaus avautuu hauskasti, koska tämä komentojoukkue, mikä on Vietnamista tullut, nehän on niin kuin pukenut tämmöiset mustan miehen naamarit päälle, kun ne menee ryöstämään tätä kasinoa, että niin kuin kaikki luulee, että sitten ne oli varmaan tässä tänne neekereitä, jotka ryösti tämän kasinon. Eli ne niin kuin höynäyttää sillä ja sitten ne ottaa ne sotteet naamarit pois, ihan niin kuin Mission Impossibleissa. Jotain tämmöistä mä olisin kaavannut sitten, kaivannut kyllä niin kuin loppufilmiinkin tämmöistä. Tämmöistä niin kuin vähän niin kuin absurdimpaa kalkkuna meininkiä, mutta on tää hyvä. On ihan ok leffa kyllä tämä. Ja niin kuin piru vieköön, tää on kyllä mahtavaa, että niin kuin nyt on meikäläinenkin avannut Cinehollywood-tilin sitten. Tää menee ehdottomasti tonne niin kuin, Hall of Fameen kyllä. Onhan tää siistit kannet kyllä, ei mitään. Hei ja hei, nyt kun kerta nyt päästiin puhumaan Zebraforcesta, niin mä voisin samaa hengenveteen esitellä tämän elokuvan jatko-osa, eli Godename Zebra, eli Transworld-videon julkaisema VHS-nauha. Ja tota, niin mun mielestä tää oli oikein pätevä jatko-osa. Tästä on kyllä niin kuin vuosikausia, kun mä oon tämän viimeksi kattonut, perhana viekö. Olisin voinut kyllä oikeastaan katsoa tämän uudestaan, mutta niin kuin ihan mun mielestä parempaa Transworld-videon toimintahuttoa kyllä tämä on. Ja tota, muistaakseni tämä taisi olla ihan leikkaamaton, jos en väärin muista todennäköisesti. Ja hieno kansi, kyllä. Tässä on nämä, siis niin kuin, se mikä tekee tästä erikoisen, mun mielestä näissä on niin kuin justiin niin kuin joku 15 vuotta väliä. Eli tämä on tehty, olisiko tämä tehty 76 tai jotain, tai 74, en mä tiedä. Mutta niin kuin sitten tämä on tehty niin kuin tosiaan vuonna 85 sitten, no ainakin 10 vuotta ikäero on näillä. Ja siis niin kuin se on oikeastaan aika harvinaista, että niin kuin 70-luvulla tehty tommonen hyvin pienen budjetin vähän tunnettu action-elokuva saa 10 vuotta myöhemmin sitten videolla jatko-osan. Ja siis monikaan ei varmasti tiennyt tätä yhteyttä, että Zebraforcen jatko-osa on Codename Zebra, kyllä. Taikka, että Codename Zebra on jatko-osa elokuvalla Zebraforce. Mutta semmoista. Siinä nämä nyt on, pistetään nämä nyt tällään oikein riviin sitten, niin voitte vielä nähdä kunnolla kaikki tämän Zebraforce-perheen sitten, mikä meikäläistä löytyy. Ui, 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 ui. Cinehollywoodia, Codereddia ja Transworldia. Ai saatana, voiko sitä enää parempaa olla? Ei. Ei voi olla. Ai saatana. Ja viesti sitten näille tyypille, jotka on harvinaisten VHS Beta Laserdisc ryhmästä kattelee tätä, niin todellakin niin painakaa mieleen Cinehollywood, jos tulee vastaan, niin se on aina harvinaista. Ja no miksei nyt Transport Video, siis ne on, Transport Video on paljon julkaissut hyvää matskua. Ja enkä mä sanoisi, että mikään oikeastaan Transport Videon oranssikantinen julkaisu, niin olisi niin kuin semmoinen ihan liiaksi tulisi niin kuin vastaan. Siis toki ne on julkaissut paljon paskaa kyllä niin kuin Transworld Video keltakantisessa, oranssikantisessa sarjassaan, mutta tota noin, niin ei niitä, ei tosiaan niin, ei se ole semmoista niin kuin peruskauraa, toisin kuin justiin nämä Egmont paskahousu videon julkaisut ja tää tämmöiset Showtimeja tulee vitusti vastaan. Toki nämä on paljon isompia julkaisia, Egmont ja Showtime, kun taas sitten niin kuin Transworld, puhumattakaan tietysti Cinehollywoodista.
Cinehollywoodia ei niitä kauhean, siis sehän on iso julkaisija, tiedätkö, Euroopassa ollut. Esimerkiksi mä oon noissa muutamassa ulkomaisten leffojen ryhmässä tuo Facebookissa. Itse asiassa on, niin kuin Cinehollywoodille on oikein omistettu oma ryhmänsä. Että niin kuin mun mielestä Kreikassa ja onko se Hollannissa, niin siis siellä oli Cinehollywood, eli tosi iso, niin siellä on paljon niin kuin Cinehollywood-julkaisuja. Muissakin Pohjoismaissa tuntuu olevan paljon enemmän julkaistu Cinehollywoodia. Ja mä veikkaan, että Suomeen on näistä esimerkiksi Ruotsissa julkaistuista Cinehollywoodista tuotu vaan murto-osa. Mutta on aivan varma, että esimerkiksi Fix-galleria ei välttämättä tunne kyllä ihan kaikkia Cinehollywood-julkaisuja. Että niin kuin painakaa kuulkaa Cinehollywoodia mieleen sitten. Jos jostain löydätte, niin olkaa onnekkaita. Yes, mutta hei, näihin fiiliksiin ja ajatuksiin, niin mä sanon, että muistakaa, kuulkaa, tykätä ja kommentoida ja käydä sivulla Videospace. Ja mennään sitten siitä lopputeksteihin. Ja seuraavan kertaan, moro!